Eli moi kaikki taas, terve. Täällä olen minä. No niin. Joo. Mä kerron vaikka päivän tapahtumista tällä kertaa. Eli joo, mä aloin tänään mun kavereita ja me oltiin kylällä ja meillä oli ihan mukava päivä. Ihan peruspäivä. Oltiin pihalla ja tehtiin jotain oli ihan mukava päivä. Joo. Ulkona aika huono ilma. Ei siellä ollut oikein mitään. Mutta oli ihan mukava päivä kaveritten kanssa, kun oli niin hyviä kavereita siellä pihalla. Siellä niin alkoi niitä ja näin. Ja joo. Mitä mä muuta kerron? Apua, en mä tiedä mitä muuta mä joo, mä ajattelin alkaa tekemään näitä videoita ja sit tää on mun toinen video, kun mä teen. Ja toivottavasti tykkäsitte ensimmäisestä, että mä sinä vasta harjoittelin tekemään näitä. Ja näin, että mä alan nyt ihan kunnolla tekemään. Yritän ainakin, opettelen tekemään näitä videoita ja näin. Ja joo. Ja kertokaa tekin omasta päivästä, että mitä teille kuuluu, niin laittakaa sinne kommentteja sinne alas. Että mitä teille kuuluu ja miten teillä on mennyt ja näin. Mulla on mennyt ihan hyvin ja kivasti tämä päivä ainakin. Että ei ole ollut mitään ongelmia tai yhtään mitään. Sitten mä ajattelin alkaa tekemään tuolla, olisin tehnyt tuolla ulkonakin videoa, mutta oli niin kauhean semmonen synkkä sää ja vettä satoa ja räntää, että ei oikein jaksanut. Niin sit mä ajattelin tulla sisälle tekemään, niin mä teen sitten joku päivä pihalla, kun on hyvä ilma, niin siis ulkona, niin hyvä. Jos on hyvä ilma, niin mä teen siellä sitten jonkun videon sitten ja näin poispäin. Mutta oikeesti toivottavasti tykkäsitte mun ensimmäisestä videosta ja näin. En mä tiedä mitä muuta mä kerron. Saattaa olla vähän tylsiä nämä mun videot, mutta oikeastaan opettelen. Ja mitä muuta mä kerron? Joo, on ollut täällä mun kaverilla yötä, eli tavallaan mun siskolla on ollut yötä ja sitten joo, sitten naurattaa. Ja mä oon aika väsynyt ja vähän kippeäkin. Nyt lähden kunnolla ääntä ja kauhean nuhaa ja kurkkukipu ja tämmönen, että on aika väsynyt, että en oikein jaksa keskittyä tähän tai silleen, että en jaksa oikein miettiä mitään mitä sanois. Mutta joo. Oikeesti mä oon ihan pelle joskus, mutta joo. Mutta oikeesti toivottavasti tykkäsitte mun ensimmäisestä videosta ja laittakaa sinne alas mitä kommentteja ja mitä teille kuuluu, on kiva kuulla. Ja saatte ehdottaa mulle, että minkälaisia videoita haluatte että mä teen, niin mä voin yrittää kokeilla, että pystynkö mä niihin. Ja älkää hirveän haastavia, mutta laittakaa vaikka sinne silleen, että vaikka, että mitä te haluatte, että mä kerron teille tai että mitä mä teen, että mä voin tehdä meikkivideoita, hiusten laittovideoita, semmoisia te itse haluatte katsoa, mikä teillä on, että mistä te tykkäätte ja näin, että mitä on kivaa katsoa mussa, en mä itse tiedä ja näin. Joo, mutta ei kai mulla ollut tässä mitään muuta, niin toivottavasti tykkäsitte ja laittakaa sitten sinne alas niitä kommentteja ja ihan omia mielipiteitä, mutta älkää dissatko, on huono tekee videoita ainakin vielä. Mut okei, joo, no ei mulla ollut mitään muuta. Moikka!